Oikein hyvää sunnuntai aamupäivää sinulle, ystävä. Tänään olemme bensankatkuisessa vauhdin maailmassa. Vieraana on mies, joka tuntee moottoripyörät ja moottoripyöräilijöiden maailman. Hän ei ole ainoastaan tuo katupyöräkuvio, vaan motocross- ja jäärata-ajot ja erilaiset stuntman-temput. Hän on omassa elämässään myöskin hyvin vaarallisia tilanteita rakastava mies. Menee sinne, missä apu on kaikkein tarpeellisin. Hänen nimensä on Matti Natri, tai niin kuin tuttujen kesken sanotaan Natrin Matti. Tervetuloa, Matti, ohjelmaan. Eli sä oot Jyväskylässä asunut nyt kuinka kauan? Tarkoitatko silloin, kun tultiin viimeiseltä kentältä vai? Ihan yleensäkin. Muistakkaan varmaan joku, melkein lähes koko elämäni. Joo, mutta sä oot kotoisin Tyrväältä. Joo. No missä se Tyrvää on? En minä tiedä, jossain tuolla lumen keskellä Etelä-Suomessa. Joo. No minkälainen sun lapsuuden koti oli? Sä oot kumminkin syntynyt Tyrväällä ja sä oot ilmeisesti ollut aika pieni, kun ootte sieltä lähtenyt ja muutellut, mutta minkälainen sun lapsuuden koti oli? No me muutettiin sitten Turkuun, Jyväskylään, aina reissattiin vähän niin kuin tänään täällä junalla tulin tänne, että oli semmoista reissaamista. Isä tietysti käytti alkoholia, niin kuin siihen aikaan varmaan kulttuuriin sopii, taitaa olla tänä päivänä valitettavasti vieläkin hyvin monessa kodissa. Ja se jätti sitten omat merkit. Äiti sitten koitti perhettä pitää yllä ja 4 lastahan meitä tuli ja mä olin sitten vanhi. Ja siinä se elämä meni, en muistakaan niitä kaikkia vaiheita, mutta kuitenkin kyllä siitä aika paljon kärsi, että semmoinen risainen elämä oli eikä pystynyt keskittyä oikein mihinkään. Kyllä se sitten elämässä jatkossa näkyykin aika selkeästi. Miksi te muutitte niin paljon? Mikä siinä, oliko se isän työ tai? En mä tiedä. Levoton sielu ja juominen ja en mä oikein koskaan sitä edes miettinyt. No joudutko sä ikään kuin varaisäksi sitten joskus, kun sä olit vanhin lapsista? Joudutko sä silleen vai oletiko äiti? No olisi ehkä pitänyt ottaa, mutta mulla oli moottoripyörähommat ja omat touhut, niin mä oikein tajunnut ottaa pikkuveljestä vastuuta ja siskosta silleen, miten kuuluisi ottaa. Joo, kun tänä päivänä sulla on tuo hengellisyys hyvin vahvana, sä oot ehkä Suomen tunnetuimpia tällaisia moottoripyöräevankelistoja ja yleensäkin noissa piireissä paljon pyörit, niin minkälainen sulla oli tuo hengellinen puoli lapsena? Mitä muistat ihan ensimmäisiä asioita lapsuuden kodissa hengellisyydestä? No meidän sukulaiset kuului Jyväskylän helluntai-seurakuntaan ja mun täti veti kitarakuoroa siellä vuosikausia, hänen poika oli sitten urukuaslähetystyössä 30 vuotta, ja se toinen täti toi aina vähän niin kuin vitosen antoi, että Matti, tuu kokouksiin. Se oli hänen kosketus, vanha rouva, ei ollut oikein ketään sen ikäistä, joka olisi innostanut kokouksiin. Ja sitten äiti opetti levolle laskelua ne rukoukset, ja siinä se melkein meni. Kyllä ne seurakunnan ovet tuli aika tiiviisti mopolla ja pyörillä kierrettyä kaukaa, kyllä niihin ei ollut vetoa ainakaan siihen aikaan. Minkä nimisen sun täti ja tämä lähetystyössä ollut? Onko tunnettuja lähetystyötä? Hellin Palin veti kitarakuoroa vuosikausia ja sitten tämä Eilis Palin on ollut Mariansa kanssa, kahden poikansa kanssa lähetystyössä urukuvassa 30 vuotta. Eikö heidän poikansa ollut jossakin tämmöisessä musiikkikuvia? Kristian. Joo, kyllä. Muserkkupoika. Ahaa, no ilman kuin sullakin. Samalla verta. Joo, samaa rokkariverta löytyy molemmin. Hän on hyvin persoonallinen niin kuin sinäkin. Mutta sun yksi pelastus oli, vaikka kotona oli vähän niin kuin ahdasta ja joskus vähän niin kuin turvatontakin isän puolta, niin koneet, moottoripyörät ja bensan katku ja kaikki siihen liittyvät asiat. Niin, voisi ajatella ehkä, että se voi, nyt näin jälkeenpäin, kun miettii monet asiat, nehän voi olla pakoa todellisuudesta, mutta se tuli mulle elämäksi ja elämän todellisuudeksi nämä pyörät ja vehkeet. Ja sitä kautta sitten tutustui poikiin ja oppi ajamaan ja hallitsee niitä vehkeitä ja sitten pikkuhiljaa kilparadoille ja kaiken maailman temppuihin ja vaikka mitä tuli tässä vuosien saatossa tehtyä. Että se oli semmoinen yksi osa elämää ja kiitos Jumalalle, että selvisi kuitenkin hengissä kaikista säpinöistä, ettei ole jo hautausmaalla. Siinä oli toinen, jos ajattelee sun kotielämää, niin se jollakin tavalla iso haava oli se, että isä lupasi aina asioita ja muita. Niin miltä se tuntuu tänä päivänä, kun sä oot itse isänä ja muuta, niin ne lupaukset ja kerta toisen jälkeen niin kuin pettymykset? No, tietysti vaikeita asioita. Joo. Että mä haluaisin niin kuin mun pojalle sellaista, että kyllä se niin jättänyt haavat. Joo. Että kyllä on raskaita vaiheita, kun katsoo ihmisiä ja suomalaista yhteiskuntaa. Nyt kun on taas tänne tullut, miten alkoholi hallitsee ja kuviot, niin
kyllä mun sydän itkee tämän maan puolesta, että kyllä täällä todella tarvittaisiin kunnollisia isiä, raittiita, selviä isiä. Että kyllä mulla on niin rajut kokemukset sieltä, että se johti sitten minne johti kerran. En mä haluaisi kenellekään lapselle, kun mä tuolla katson ihania suomalaisia pellavapäitä, että mä näen, mihin ne on monet jo menossa. Ja se varmaan on saanut sut sitten myöhemmin tekemäänkin työtä nuorten parissa eri tavoilla. Palataan vielä tuohon nuoruuden vauhtiin. Siinä oli niin kuin hyvä elementti, oli hyvä harrastus. Ja eikö sulla ollut joku ihan tunnettu tukihenkilökin siinä, joka opetti vähän moottoripyörien maailmaa, mutta sitten raha oli vähän ongelma. Kerropa niistä. Joo, kyllähän oli hyvinkin kavereita monia. Heinä Ilkka Konnevela aina eltiin sen kanssa ja touhuttiin monia juttuja. Mutta sitten se on totta, rahahan se on aina ongelma. Ainakin meidän maassa ja moottoriurheilusta, kun puhutaan, niin sitten joutui lähteä oikopoluille ja vähän hakemaan rahaa jostain, mitä jos olisi siihen aikaan reilusti mennyt työhön, olisi saanut paljon enemmän sitä rahaa. Mutta sitä oli jotenkin venkula jo, että ei niinku kiinnostunut koulunkäynti eikä työ eikä oikein mikään semmoinen selkärankainen meininki, niin sitä sitten vähän oikeasi joka mutkasta, mistä pääsi. Ja kyllä ne saldot pieniksi jäi loppujen lopuksi kuitenkin. Eli helppo elämä, niin sillä olikin kova hinta. Kerro vähän, että kun läksit etsimään oikopoluilta, ymmärsin, että vähän niin kuin rikollisilla keinoilla rahaa, niin siitä joutui maksaa hintaa. Joo, kyllähän se sitten heitti Vaasan läänille, Keravalle, Vaasan läänille, Sukevalle, ja siellä tuli sitten pyörittyä vuosia. Ja kyllähän sitä aina miettii, että kun täältä taas pääsee, niin mä lopetan tämän tähän ja aloitan uuden elämän, aloitan ja moottoripyöriä ja touhuja ja jotain järjestää. Ja monenlaistahan mä oon elämässäni saanut aikaankin, mutta kyllä ne aina sitten kaatu, kun linnasta lähti, niin vähän aikaa meni hyvin ja sitten taas tuli omia kuvioita elämään. Joo. No kerropa vähän mua niin kuin kiinnostaa, kun tänä päivänä ollaan hirmu huolestuneita nuorista, mutta ollaan vaan tavallaan niin kuin se ollaan ulkonaisella tasolla, niin eikö siihen aikaan ollut 15-vuotiaita vankilassa, niin kuin Keravan nuorisovankilassa ja tällä? Kyllä, sillä oli ja aika sai, kyllä tänä päivänä tuomiot on tosi lepsuja mun mielestä, että silloin kyllä joutui aika nuorena. En mä ollut 19, mä olin kun menin ekaa kertaa. Mutta sitten elämä muuttui, kiitos Jumalalle, Mikkelin läänillä syyskuun 8, en muista sitä päivää, mutta syyskuussa yöllä mä rukoilin siellä. Jumalan pyhä henki otti mut niin voimakkaasti kokouksen jälkeen, kun entiset vangit, Särkän Pauli ja kumppanit kävi sitten pitämässä vankilakokousta ja pitivät Jumalan sanaa siellä esillä ja että se muuttaa elämän ja mä ajattelin, että no pakko tässä jotain muutosta on tulla, kun 2 vuotta kakkua tulossa tai joutuu lusimaan ja kaikki tuntuu taas tämmöiseltä, niin miltä näyttää, niin sinä yönä pyhäänkin kysyi multa, että Matti, jos sä tänä yönä kuolet, niin mihin sä joudut? Ja kyllä mä täysin sen, että helvettiin, mä oon täysillä ajamassa, oli mikä oli, ja sinä yönä mä itkin siellä ja taistelin ja rukoilin ja siitä muuttui elämä. Pikkuhiljaa sitten tietysti. Joo. Miten vankilassa, jos tavallaan sä teit niin mitkä oli kovimpia paikkoja? Mikä oli niin kuin vaikeinta siinä muutoksessa? Oliko se kavereille kertominen? No ei mulle ollut se suuntunnustus sitten, kun mä papille siinä huoneessa, pappi ja puharinen särkkä tulivat siihen sitten, ne kysyivät, että kenen oman sä oot. Niin siinä kakistettua sain sanottua jotenkin, että Jeesuksen omaa, mutta sitten myöhemmin kyllä mä sain voiman, niin kuin Raamattu sanoi, ihan sehän lupaa, Jumalan sanahan lupaa meille, että pyhä henki antaa voiman olla mun todisteet. Ja kyllä mä sain voiman todistaa. Ei mulla vankilassa ollut mitään semmoista vaikeutta oikeastaan. Et Jumala varjeli siellä monista asioista, sai urheilla ja pistää itsensä kuntoon ja käy koulua vähän ja päästä eteenpäin ja siitä se sitten lähti. No, sut siirrettiin Sukevalle ja sen verran kiinnostaa tuo Sukeva, että siellä oli, voisi sanoa, vuosisadan hengellinen herätys. Kerro vähän tuosta Sukevan ilmapiiristä. Siellä oli sun vanhoja kavereita, jyväskyläläisiä paljon, mutta sitten oli myöskin ihan uutta verta ikään kuin. Joo, siellä oli paljon vanhoja kavereita ja mä muistan, kun Hirvaskosken Akseli tuli sitten selliin. Se on hienoa siihen aikaan vankilalähet, että saikin selleissä kiertää ja jutella ja olihan siellä tämä Rajalan Taistokin vanha puntinnostaja, minkä jo Riihimäen vankilassa nuorena tapasin. Ja Akseli tuli sitten sanoa mulle, että Matti, tänä iltana sitten kokouksessa todistat. Mutta voi vielä, että mitä mä siellä todistan oikein. Mutta sä todistat, että mitä Jeesus on sulle tehnyt. No eihän siinä paljon mitään ollut kerennyt 2 viikossa tapahtua, mutta kai mä tunnin puheen pidin ja sain sanottua varmaan, että Jeesus on Herra. Mutta siellä oli todella vartijoita monia uskossa ja siellä oli hyvää henkiä ja kyllä siellä poikiakin oli hyvin uskossa. Se oli hienoa aikaa 80-luvulla Sukevalla siellä soitten keskellä
kuitenkin palvella Jeesusta ja olla Raamattupiirissä papin kanssa. Ja... No sä oot jossakin sanonut, että sun kaverit ihmetteli. Mitä ne ihmetteli? Miten se muutos näkyy sun elämässä? No en mä tiedä, näkyykö se, miten se sitten näkyy varmaan kielen käytössä. Ja kai sitä rauhoittui pikkuhiljaa jo ja alkoi Jumalan muotoa saamaan minussakin. Että ehkä se oli se suurin muutos, mitä voisi ajatella. Mutta sitten tietysti kun siviiliin tuli, niin siitä alkoi uudet kuviot ja alkoi tosissaan miettiä elämää ja koulutuksia ja miten mennään eteenpäin. No sä olit aloittanut koulut jo vankilassa ollessa ja jatkoit siviilin puolella. Niin... No joo, mä kävin raittiussihteerin koulutuksen sitten ja niin lähdin raittiustyöhön, mutta mua ei ne toimistojen paperin pyörittämiset paljon ole kiinnostanut. Ne. Mä oon käytännön mies enemmän, niitä paperin pyörittäjiä taitaa olla seurakunnat täynnä ja... Ne. Kaiken maailman laitokset tänä päivänä täynnä. Et enemmän mua veti niin kuin kadulle ja kansan pariin siellä, missä Jeesuskin liikkuu. Joo, mutta sinussa on kumminkin ollut aina tämmöinen, kun on seurannut sun elämää ikään kuin taustalta nähnyt, niin sä oot ollut semmoinen extreme-urheilija ikään kuin, että siellä on vauhtia ja vaarallisia tilanteita, tämmöistä stuntman-meininkiä, niin onko se joku tuolla veressä, joka pistää niin kuin tekemään näitä temppuja? Kerro vähän tästä esimerkiksi Frescar Cycle Show-hommasta. No joo, sitten kun me tulin vankilasta, mä olin siellä raittiussihteerin hommissa vähän aikaa, sitten mä perustin oman yrityksen ja, tai yhdistyksen ja toimin, niin me ja tuommoisen moottoripyöräkerho, me lähdettiin Suomen kamaraa evankelioimaan, rattijoppa joutuu kiinni ja no smoking teemoilla ja lääkintohallitus ja Alko ja monet muut tuki meitä ja sitten hypittiin autoja yli ja tehtiin vähän temppuja, että saatiin niin kuin kansaa mukaan. Ja kyllähän se kansa siihen aikaan seurasikin meitä tosi paljon. Ja sitten oli lasten koeajoja, saivat ajaa mopoilla ja puhuttiin viritetystä mopoista. Ja sitten mä kerron oman elämän storin, että mihin voi johtaa, jos lähdetään liian viritetyllä vehkeellä liikenteeseen, että voi lävähtää ovet kiinni. Sitten me kierrettiin Virossa, Venäjällä, monissa paikoissa. Mä muistan, kun Virokin oli vielä Venäjän alla, niin oltiin siellä Tallinnan toreilla ajamassa ja se oli siihen aikaan ihan valtavaa siellä. Eihän se kukaan koskaan nähnytkään tuommoisia nelipyöräisiä quadracereita, mönkijöitä ja crossipyöriä, jossa sitten puhuttaisiin raittiusasia ja vielä joku kertoisi, että Jeesuskin on olemassa. Ne. Se oli varmaan aika shokki, mutta siellä me kierrettiin ja kouluissa oli hieno olla valistamassa niin siellä kuin täälläkin. Te olitte Viron vankiloissa varmaan ensimmäisiä ryhmiä, jotka pääsivät näihin Viron suljetuimpiin vankiloihin. Miten vangit suhtautuivat? Ja minkälaisia tilanteita siellä? No siellähän tuli hienoja tilanteita Viljandin vankilassakin, mä muistan kun oltiin, niin kyllähän ne on kauhean kylmät mestat, mutta hieno pojat tuli tosi vastaanottavaisia ja lähes kaikkihan siihen aikaan halusi uskoon tulla ja kuunnella evankeliumia, mutta sitten totuus on se, että mitä se todellisesti jättää jälkeensä, niin se on Jumalan työ. Mutta avoimet ovet oltiin Virossa ja oltiin me Pietariskin varmaan ensimmäisiä melkein, jotka oltiin vankiloissa ja jotenkin Jumala pisti ne meidän sydämeen ne vankilat siihen aikaan. Siellä oli muutenkin hieno Virossa käydä, kaikki oli halpaa ja oli hieno olla siihen aikaan kauan aikaa sitten. No mitä tavallaan kun sä tuut hyvinvointivaltiosta, sulla on moottoripyörät ja sä oot katuuskottavan näkön, niin millä sä sait ne vangit, mitä sä sanoit niille tai mitä te puhuitte? No yleensähän me puhuttiin oma elämän story, että miten elämä on mennyt ennen uskoontuloa, mitä tapahtui kun uskoontulo Jeesus astui elämään ja sitten se, että miten elämä on muuttunut. Ja koitettiin Jumalan sanasta sitten rohkaista niille sellaista toivoa, että säkin voit muuttua ja sä oot arvokas, koska sitähän ne ihmiset tarvii. Mutta tietysti sit siellä on paljon bisnesmiehiä, jotka on päättänyt selkeästi vetää se linja, että tämä on hienoa hommaa, välillä istutaan ja välillä ajetaan mersuilla ja pyöritetään huumebisnestä ja muuta, että... Mutta kyllä siellä monet halusivat ottaa vastaan evankeliumia. On siellä tänä päivänä seurakunnissa niiltä ajoilta kavereita vieläkin uskossa. Joo. Tuossa on sulla, onko sun kaksi rakasta? Siinä on moottoripyörän ratas ja risti, joka on tehty ketjuista. Ja se liittyy ikään kuin tuohon uuteen vaiheeseen sun elämässä ulkomailla. Joo. No sen verran vielä. 74 mä perustin tämmöisen kerhon tämän. Jyväskylän moottoriklubi, se on yksi iso osa mun elämää. Siinä on 300 jäsentä tänäkin päivänä ja mä olin 10 vuotta sen työn vetäjä ja sieltä sitten juonti tämä kerhotoiminta ja sitten kilpaa tuli ajettua 92 asti, kunnes sitten Närhen Timpan kanssa lähdettiin käymään Albaniassa. Oltiin siellä 10 kuukautta ja mun vaimo oli siellä, ei ollut lapsia siihen aikaan. Silloin mä päätin, että en ikänä enää lähde ainakaan siihen maahan. Silloin semmoiset muistot tuli niiltä ajoilta.
No siinä oli sellaista meininkiä, joka on iso osa sun elämää ja määrätyllä tavalla jossakin vaiheessa sä sanoitkin, että moottoripyöristä ja moottoripyöräilijästä tuli sun perhe, mutta tänä päivänä sulla on myöskin ihan oikea perhe. Ja mites tuo sun puoliso Taru tuli tuota elämänpiiriin mukaan? No joo, me oltiin vankilakokouksia järkkäämässä sitten ja Taru oli niitä semmoista liikuntaryhmää pyörittämässä siellä ja sitten mä tutustuin Taruun ja sitä kautta sitten pikkuhiljaa Turun Taru tuli mulle vaimoksi ja yhteinen näky, hänellä on lähetysnäky ja hän on liikunnanopettaja ja Jumala sitten antoi meille kolme ihanaa lasta ja näin se elämä on, jos lyhyesti sanotaan, niin mennyt eteenpäin, että saa olla nyt erilainen isä, mitä ehkä mun oma isä oli. No kerro, kato, kun siellä kumminkin lapsuudessa oli niitä vaikeita vaiheita, niin kerro vähän, mitä sulle perhe merkitsee, mitä puoliso, mitä lapset. Ja... No kyllä se tänä päivänä merkitsee sitä, että ainakin yksi, mitä mä haluan rohkaista noita lapsia niin kuin ylöspäin ja eteenpäin joka päivä, sanoa, että mä rakastan teitä ja välillä laitan tekstarinkin ja innostan niitä menee eteenpäin ja työnnän no, eteenpäin. Otetaanpa tämmöinen miehinen ote, kerro jokaista lapsesta jotakin positiivista. No Dani on semmoinen tietokonevälkkyä, aloitti motocrossia ajamisen 15, täyttää 16 nyt. Meillä oli tosi mahtavaa yhdessä ajalla crossia siellä ja hän on matikkamiehiä. Tiia on tuommoinen soittajatyyppi ja 17-vuotias ehkä pääsee kohan skootterille ensi kesänä ajamaan ja tykkää kielistä. Essi on tuommoinen taiteilija, viulunsoittaja, pieni ihana 8-vuotias tyttö ja tosi semmoinen seurallinen ja temperamenttinen, vähän niin kuin justiin näissä vanhoissa suomalaisissa leffoissa. No entäs Taru, anna vähän? No Taru on semmoinen, välillä puskee päälle ja työntää kovasti eteenpäin muakin, kun joskus meinaan masennus iskeen, mutta on tosi mahtava semmoinen kuitenkin miehen alle taipuva nainen, jota tänä päivänä taitaa liian vähän näkyä. Että hän tajuaa ne prioriteetit, että ensin on Jumala mies ja sitten on vaimo. Kerro, kauanko te olette olleet naimisissa? 87, tuolla meni 20 vuotta jo oltu ja meinaa olla elämäni loppuun asti. Ja mun on pakko kysyä, että kerro, miten lapset tuli teidän elämään. Se on jotain sellaista, mitä tänä päivänä tarvittaisiin yhä enemmän ja enemmän. Sano muutama sana. Joo. Tietysti vaikea vähän puhua niistä asioista, mutta... Jollakin sanalla jos vaan, niin se on ehkä rohkaisee. Jumala antoi meille kaikki lapset sijaislapsina. Että me saatiin Danieli, kun hän oli... 1,5 kuukautinen. Essi tuli suoraan synnytyksestä samasta äitistä ja Tiia tuli toisesta perheestä 3-vuotiaana. Kun Jumala ei antanut meille omia, niin me päätettiin sitten Taru, niin kun oli siinä rohkeimpia, sanoi, että kyllähän meidänkin lapsia täytyy saada. Ja niin sosiaalilautakunta avautui ja vaikka mä olin tämmöinen katuevankelista ja aika radikaali uskossani siihen aika isoja ristiä raasin pitkin tuolla ja megafonien kanssa heiluttiin ja ruumisarkut oli kaduilla välillä, niin silti ne luotti meihin ja kyllä ne on nyt hyvän tunnustuksen antanut. Se on, Matti, hieno nähdä, että sulla on niin kuin kutsumus. Monet näkee tämän evankelistan kutsumus, kun sä oot kaduilla ja sä oot rohkea ja sä uskallat hypätä. Mutta sitten on tämä toinen puoli, joka on sydämen kutsumus. Kerro vähän tästä sydämen kutsumusta. Mitä sulle merkitsee olla evankelista? No en tiedä tänä päivänä nyt, kun tuli tuosta maasta. Omasta maasta Albaniasta ulos, niin tässä on niin aika alamaissa, mä sanon ihan suoraan, että kiva oli kuunnella tuota teidän kaveria, joka tuli mun autolla hakemaan, että hänellä on hyvät kokoukset kaduilla Helsingissä. Että semmoista mekin tehtiin, että kyllä mulla niin kuin sydän palaa hukkuvien ihmisten puolesta, että voisi jotain tehdä ja katsotaan, mitä Jumala tässä tekee, kun tästä muuntusta ylös pääsee. Mutta kiitos Jumalalle Albaniassa. Me saatiin kristitty motoristikerho pystyyn sinne ja siellä oli mahtavaa se 5 vuotta, mitä saatiin palvella Herraa. Se oli hienoa työtä ja sinne sydän jäikin toistaiseksi ainakin vielä. No, mulla onkin etuoikeus, saan varmaan edelleen sinutella, mutta sä oot presidentti. Eli Albaniassa sä oot moottoripyöräkerhon presidentti, niin voinko vielä sinutella ihan ja mennä tällä tavalla? Sä voit liittyä mukaan, katsoit, kun Suomessa perustetaan tämä Siemaa. Sä saat olla ensimmäinen pastori, joka on supporttina sitten mukana. Kerro vähän tästä Siemaasta. Miten laaja ja miten se syntyi Albaniaan? Joo. 5 vuotta sitten, kun me mentiin Albaniaan, tässä on meidän kerhon poikia, niin mä näin, miten ne kaverit varastettuja, 90% oli varastettuja pyöriä kavereilla, vetikeuloja siellä niin kuin ennen vanhamme nuorena, ei kypäriä, ei mitään, koska siellä on hyvä ajokelit, ympäri vuoden voit ajaa.
Ja mä näin, miten ne ajoja, ne onnettomuusluvut ja kolarit ja muut ja nuoria kavereita kuoli siellä. Niin silloin Jumala niin kuin alkoi puhua mulle, että hei Matti, että sulla on pitkä historia, että miksi et sä ole niin kuin isä näille pojille. Tarulla oli liikunnanopettajan työ siellä kristillisessä koulussa, islamilaisessa Albaniassa. Mulla ei ollut mitään muuta, kun mä olin bodyguardina perheenä. Mutta siitä niin kuin avautui mulle tehtävä. Mä 92 myin kaikki mun pyörät, lopetin kisahommat Suomessa. Mulla ei ollut mitään enää liivejä, ei vehkeitä, mutta silleen se Jumala avasi ovet. Mä Italiasta ensimmäisen katupyörän ja toi iso X, iso jammu tuossa, tonni 300. Ja sillä mä lähdin sitten, jokaisen motoristin mä pysäytin siellä ja annoin pienen lentolehtisen, että hei, mä oon uskovainen motoristi Suomesta. Ja sitten me ruvettiin järjestämään semmoisia paikkesöötsejä, eli tuommoisia motoristikirkkoja, ja me kutsuttiin niitä ja tarvittiin pizzaa, kutsuttiin poikia sinne. Ja niitä vaan alkoi ihmeellisesti tulemaan, ja siitä sitten syntyi tämä kerho, joka on nyt yli 2 vuotta vanha. Meitä on nyt siinä 12 jäsentä, ja kuuluu tämmöiseen, tässä Siianmaahan on maailman suurin kristitty motoristikerho ja tämmöinen liitto. Siihen kuuluu 30 maasta jo, yli 30 maata. Suomessa ei ole vielä, mutta mulla on nyt sydämessä halu perustaa se Suomeen myös. Hyvin raamatullinen ja evankelioiva ja motoristia tavoittavaa järjestö. No ihan tuohon välikysymys, niin onko ketään sellaista kaveria, joka olisi ollut ihan ulkona näistä hengellistä asioista ja sä oot saanut olla näkemässä hänen muutoksensa? Kyllä, Albaniassa, tietysti Suomessakin, mutta Albaniassa moniakin, että nyt no, kerro joku, yksi Trini justi, joka esimerkiksi mun kaveri, niin mä kävin hengailemaan, se sanoi, että häntä jututtaa ja hän oli huipputietokonekaveri ja niin me lähdettiin vaan sitten yhteistyötä rakentamaan ja hän oli buddhalainen, mutta etsi totuutta ja niin hän tuli kuule usko ja meni kasteelle, että se Rini on nyt varmaan ehkä semmoinen mun seuraaja mahdollisesti sitten Albaniassa. Et yksi tämmöinen. Toinen Eno tavattiin siellä, se oli moottoripyörällä, ristiroikku siinä moottoripyörässä. Tapasin se siellä Tiranassa ja kutsuttiin se mukaan. Ja sitten yhdessä Siianmaan kokoontumisessa mä kysyin siltä, että kyllähän jokaisella pitää olla todistus, että jos me voitetaan muitakin motoristia voittaa Herralle. Ja mä sanoin, onko sulla Eno todistus? No ei sillä oikein ollut. Mä sanoin, no haluatko tässä ja nyt tulla uskoon? Ja siinähän tuli uskoon ja varmaan hänellä on nyt kasteelle meno seuraava ja pyölähengellä täyttyminen. Mutta näin nämä pojat pikkuhiljaa. Niin siellä kuin kaikkialla tulee. Ja tätä motoristiraamattua, tässä on suomenkielinen, mutta tätä me ollaan käytetty. Meillä on albaaninkielinen motoristiraamattu. Tässä on tosi englanninkielinen todistuksia ja Jumalan sanaa. Nämä on kovia työkaluja motoristimaailmassa, myös siellä niin kuin kaikkialla. Mutta tarkista vaan, että tämä ei ole mikään niin kuin Paavali ajaa jollakin pyörällä ja Pietari, vaan tämä on ihan normaali raamattu, mutta tehty niin kuin ikään kuin motoristia varten. Joo, täällä on kerhojen osoitteet, todistuksia, erilaisia todistuksia, miten ihmiset löytänyt Jeesuksen. Tässä on munkin todistus ja kuva Albaniasta. Nämä on tosi hyviä työkaluja. Kyllä. Sulla on näky tuosta moottoripyörän maailmasta ja vauhdin maailmasta ja muusta, niin haluaisin ihan muutaman sanan, kun sulla on nuo raamatut vielä noin sopivasti kädessä. Niin mitä sä ajatellaan, että sä oot nyt tämmöisen järjestön presidentti, niin mitä sä haluaisit sanoa suomalaisille päättäjille ja suomalaisille nuorille, niin tuossa vaikka minun takana olevalle kameralle, niin sano oikein semmoinen sydämen puhe, pidä presidentin puhe. Kyllä mä haluan ystävät sanoa, kun mä Suomeen on tullut, että kyllä tämä alkoholin käyttö on mennyt niin kuin ihan yli äyräittisestä täällä. Että kyllä, ja tämä perheiden, niin kuin, ehkä voisi sanoa pahoinvointi, että kyllä täällä niin kuin täytyisi uudella tavalla ottaa raamattu käteen, mitä Jumala sanoo sanassaan, miten kuka on perheen pää, mikä on vaimon tehtävä, mikä on lasten tehtävä, miten lasten täytyy kunnioittaa vanhempia, että se on lupaus, että he saisivat pitkän elämän. Mä oon meidänkin lapsille sanonut, kun ne välillä äyskiin, että se on Jumalan sanaa sanottu ja siinä on suuri siunaus. Eli kyllä tämä raamatun sana pitäisi uudestaan kaivaa ja ottaa pölyt ja lähteä seuraamaan sitä. Tämä ei ole mikään fossiilikirja, tässä on väkevä elämä ja kun ihminen tulee uskoa ja täyttyy pyhällä hengellä ja saa voiman, niin koko jokainen päiväkin näyttää ihan erilaiselta. Mä puhun nyt samalla itselleni, kun mäkin tarvitsen sitä rohkaisua. Mutta Jeesus antaa sitä rohkaisua ja mä uskon, että Jumala haluaa pelastaa tästä kansasta ihmisiä ja sutki, kuka siellä olet. Että säkin lähdet eräänä päivänä johonkin toiseen maahan viemään evankeliumia. Että sä vielä tiedä, mikä susta on tulossa. Jumalalla on sulle hyviä uutisia ja hyvää tulevaisuus. Niin kuin mullekin. Linnasta lähin, niin kuin mä oon sanonut, että mä oon sillan rakentaja. Mä rakentelen siltoja. Oho, se on mahtava työ. Sydämeltä sydämelle, että se mahtava kuorma, tämä Jumalan sanan kallisarvoinen kuorma menisi sun sydämelle ja sä tulisit uskoon. Ja missä se opisto oli? Se oli Sukevan keskuspankilla mun yliopisto. Mutta sulla voi olla toinen yliopisto, ei sun tarvitse sinne mennä. Mutta Jeesus rakastaa sua ja haluaa, että sä oot jämäkkä suomalainen
perheen isä, perheen äiti ja kuulijainen lapsi vanhemmille ja seuraat Jeesusta ja oot rohkea todistaja, sitä Jumala haluaa. Kiitos Matti ja todella mahtavaa, että saatiin vieraaksi sinut. Tiedän, että sun sydän palaa ei ainoastaan jollekin tällaisille ulkonaisille asioille, vaan ihmisille ja ihmisten parissa. Ja toivon sulle oikein hyvää ja mielenkiintoista jatkoa. Vie terveisiä kotiin ja perheelle ja myöskin jokaiselle katsojalle haluaa oikein näiden Matin sanojen myötä toivottaa sellaista perhekeskeistä pyhää. Ottakaa oikein perheissä aikaa toisianne varten ja kertokaa tunteista ja antakaa se arvo, joka jokaiselle perheenjäsenelle kuuluu myöskin sanoissa ja teoissa. Oikein hyvää sunnuntaipäivän jatkoa sinulle.